Guineaan. Hän on länsiafrikkalaissyntyinen. Asuu toki... It's like I have a thousand times. Voisi sanoa, mutta pikkusen keskeltä puristettu. Tää lähtee semmonen toista metriä pitkä kaula, johon on kiinnitetty 21. Ejek. Responding to make sure we get the rest of their friends there. And the guys who are stuck. Okay, let's put another. Jos kaipa.